niitä pitäisi vaan tässä laissa pystyä tekemään. Ässä tekee erittäin hienosti siitä. Kiiholma, tänään on selvästi tämmöinen medianäkyvyyspäivä, että ensin pitetään kukkapuskaa käteellä kunniolla ja saadaan jäähyä ja taas on nassu lähellä. Pitääkö vielä huutaa miehen nimeä, että saadaan maali? No ehkä mä teen maali. Tämä on ollut hiljaa, vähän hiljaista median kanssa. Tänään tämä kaikki takaisin. Tuli juttu, että vai itse päättää tuon kukkapuskan värin, minkä sä sait tuossa noin. Ja sä valitsit vaaleen punaisen, minkä takia? En tiedä. Sä oot niin kuuluisa liigapörssin pelaaja kanssa, kun on liigapörssin joulue siitä asti, kun liigapörssiä on käytännössä lähdetty pelaamaan. Mitenkäs tällä hetkellä oma liigapörssin joulue menee? Joo, pitäisikö tehdä tähän oleellisen? No miltä se mieli siellä jää tässä, kun on nyt yksi homma, mitä pitäisi tehdä, että nyt se kääntyy? Kyllä sitä kääntyy, se on ihan meidän varmasti. Varmasti kääntyy. Siltä se näyttää ja näitä uskotaan myös. Tulee Ässien päätyyn. Pidetään edelleen Ässien pelialueella siitä luoma. Nyt on hyvä paikka sieltä. Kyllä! Nyt näki heti, että sieltä tulee paikka ja sittain ahtaa sen paikkaan. Näin pääsee Ässä sitten kahteen Pekkaan sieltä läpi. Ja pistää. Oi oi!